Seuraavaksi mulla on soittimena tässä 11 plus 4 kielinen kantele. Eli 11 tämmöistä melodiakieltä ja 4 bassoa, josta saa sitten vielä vähän siihen sointusäästykseen vähän lisää poveria. Ja tällä kanteleella ihan niin kuin 5-kieliselläkin niin voi soittaa sekä sormilla että plektralla. Ja nyt, koska äsken soitin 5-kielistä näppäillen, niin otetaan tähän nyt plektra käyttöön. Ja mennään toi sama hukkakettu jänönen niin, että mä säestän täältä soinnuilla ja laulan melodiaa. Eli se on myös yksi tapa käyttää kanteletta säästyssoittimena.